No moi, Anna täällä, sun artistiäänikoutsi ja musautee. Mä olen saanut vihjeä erästä itävaltalaislähtöisestä sinfonista metallia soittavasta bändistä, jonka visuaalit ja musiikki kietoutuvat merien mytologian ympärille. Kyseessähän on bändi nimeltä Visions of Atlantis. Ajattelin tehdä heistä sokkoreaktion, nopeaa nimien taustatsekkausta lukuun ottamatta, jotta tiedän, että kenestä aina puhutaan. Sokkoreagoin heidän tällä viikolla julkaistuun musiikkivideonsa Master the Hurricane. Kyseessä on pitkä biisi, joten mun normaalin reagointiformaatin sijaan, eli normaalisti mä katson ensin sen videon, eli siitä tulee ensireaktio ja sen jälkeen analysoin. Eli sen formaatin sijaan mä tulen kuuntelemaan tämän kappaleen yhden kerran ja pysäyttelen ensikuuntelulta näin ollen siis enemmän, mitä normaalisti. Tää auttaa mua pitämään videon keston vähän tiiviimpänä. Mutta enough of my rambling. Let's dive in already. Who gets that reference? Ooh. This is big. Yeah, I was waiting for that. Ugh. Yes. All right. I love long intros. Well, first of all, hi Clementine and your beautiful ethereal head voice placement. And wow, what a choice to drop almost everything for this first verse. Jäljellä on vain laulu, ehkä jotain synämattoja siellä, jousia ja pitkiä lauhkeita bassosäveliä. Tämä tunnelman vaihto on omiaan pitämään kuuntelijan mielenkiinnon ja se korostaa myös Clementinen kaunista ääntä hienosti. Mitä tekstuureita. Clementine taitaa olla aika monipuolinen laulaja. This rounder, thicker chest voice placement suits this part so well. Oh, Michelle. That rasp.
those vowel choices. I think I need to talk about them later. Sekä Clementine että Michelle lausuvat muuten myös todella selkeästi. Saat jokaisesta sanasta selvää. Beautiful harmonies. No nyt on asennetta ja imua. Clementine ei enää hissuttele, vaan painaa rintaäänellä ja maustaa muun muassa growlilla. Otetaanko tuo kohta uudestaan? Se oli niin siisti. Ja siellä taitaa olla myös jotain vocal cryta, kuulinko oikein? This song just gets better and better. Oh wow. Anteeksi kun keskeytän ennen kertsiä, mutta nyt on pakko avautua tuosta Michellen vokaalin käytöstä. Siellä on upea balanssi, leveä ja pyöreä vokaalia. Meillä on leveä lähestymistapa, esimerkiksi salvation, terävillä konsonanteilla. Sillä on tosi terävä S. Ja äänensijoitus on Michellellä tosi tasaisesti täällä edessä. Sitten meillä on esimerkiksi guiding the way. What's the phrase guiding the way? Guiding the way. Siinä alussa on aukinaisempi vokaali A, leuka tippuu ja sitten se sulkeutuu way, sitä iitä kohti lopussa. Kiva muuten tuo grooven muutos aina Michellen osissa. Oliko tää nyt sitten Britke? Here we go. Kertseessä on hienosti massaa. Paljonkohan täällä on vokaaliraitoja? Ai vitsi, nuo harmoniat. Breakdown. Voiko kukaan istua aloillaan kuunnellessaan tällaista? Yes.
Mm. Her control is just so darn good. Beautiful. Quite firm tone. There we go. Oh, their riffs are just so catchy. And this chorus, don't you just want to sing along? Maata näkyvissä. Visions of Atlantis. Cinematic. Dramatic. Movie-like. Grand. What a gorgeous composition, taking us on a journey through the big seas. I really like this one. Clementinen ylääänien pyöreys ja kiinteys yhdistettynä Michelen twangimpään, terävämpään soundiin luo vahvan, toisiaan täydentävän laulukaksikon. He ovat yhdessä tosi hienossa balanssissa. Kappaleen poljennosta ja rikkaasta orkestraalisesta sovituksesta tulee mieleen Nightwish, ehkä jollekin muullekin. Olisiko sieltä tullut heille jotain esikuvaa? Ehkäpä. Kertsissä on valtavan hieno imu ja tahtilajit on aika kilttejä, joitain taitteita lukuun ottamatta esimerkiksi siellä introssa. Tätä on helppo fiilistellä ja laulaa mukana. Overall, this song is really easy on the ears without being boring. Etenkin tämän kappaleen dynaamiset aaltoilut ja yhtäkkiset dropit instrumentaatiossa pitää kuulijan varpaillaan hyvällä tavalla. Tietenkin. Kysymyksiä on monta. Miksi en ole kuullut tästä bändistä aiemmin? Kuka säveltää heidän kappaleensa? Ja haluaisitko sä nähdä mun reagoivan Visions of Atlanticseen lisää, koska mulla olisi etenkin vokaalipuolella heistä paljon puhuttavaa, joka ei nyt mitenkään mahdu tähän yhteen videoon. Tule kommentoimaan fiiliksiä tästä reaktiosta ja tästä kappaleesta ja näistä mun kysymyksistä tonne alle. Muistathan myös antaa tälle videolle algoritmitykkäyksen, tilata mun kanavan ja klikata sitä kelloikonia niin, et myöhästy mun ensi viikon videosta ja sen ensi ilta chatista. Nähdään toivottavasti siellä. Moi moi!